Kello on tässä pykälässä ja kiva nähdä kaikkia, jotka on tänne tulleet. Eli tänään on sitten Arhippa Perttunen symposiumin päivä ja tätä on nyt 23. kertaa Juminkeossa. Ja tosi kiva, että meillä tänään on täällä musiikin tohtori Pekka Huttu-Hiltunen. Ja Pekka tulee sitten pikkasen myöhemmin tänne kertomaan, mutta minä aluksi haluaisin sanoa, että tämä Arhippa Perttusen symposiumi on tänä vuonna omistettu Taito Hoffrenille, joka oli runolaulaja. Ja sen takia me tänään haluamme vähän niin kuin muistaa häntä, ja minä pyydän Markku Niemisen tänne, joka on varmasti kaikilla matkoilla siellä Vietnamissakin ollut. Ja jos Markku sanoo muutaman sanan tästä ja näyttää muutaman kuvan ja kertoo näistä, että Markku muistaa sitten puhua mikkiin. Tule tänne. Niin, Taito Hoffrenhan on ollut näissä Arhippa Perttunen symposiumissa melkein joka kerta mukana. Hän lauloi Arhippa Perttuselta tallennettuja runoja. Ja joskus, jos Taito ei päässyt tänne, niin silloin Pekka Huttu-Hiltunen tuurasi häntä. Eli nämä kaksi henkilöä. Täällä oikeastaan ei ketään muuta ei ole täällä runolaulajia Arhippa Perttunen symposiumissa ollut kuin nämä kaksi. Ja Taito on myöskin ollut esittämässä runolaulua Vietnamissa ja myöskin tehnyt myöskin vietnamilaisesta runolaulusta levyn Juminkeon hankkeessa. Ja kun hän Taito nyt Tuonelmaisiin siirtyi viime vuoden puolella, niin hänellä on myöskin Vietnamissa paljon hyviä ystäviä. Tämmöinen musiikin tutkija Son kun hän kuuli, että nyt tämänvuotinen Arhippa Perttunen symposiumi on omistettu Taiton muistolle, niin hän lähetti valokuvia sieltä Vietnamista, jossa Taito on mukana. Ja pieni videon pätkä, jossa Taito esiintyy vietnamilaisten muusikoiden kanssa. Ja Taitolle merkitsi tämä Vietnami hyvin paljon, että hän siellä erässä kylässä, kun olivat karkottaneet nämä ohranat, jotka seurasivat heitä, eli Vietnamin turvallisuusviranomaiset ei antaneet kulkea siellä rauhassa, niin ne eksyttivät ja sitten menivät yhteen pieneen kylään, jossa oli sitten semmoinen vanha ukko, joka lauloi sitten paikallista runolaulua, niin että hän makasi selällään maassa ja lauloi sitten 2 tuntia yhtä päätä. Ja tämä antoi Taitolle myöskin sitten semmoisen inspiraation, että hän toteutti täällä Suomessa Gilgamesh-epoksen. Hän siis lauloi sitä niin kuin näillä Arhipan säkeillä, mutta sen sisältö oli Gilgamesh-epoksesta ja kiersi sitten Suomea yhtenä vuonna monessa paikassa laulaen selällään lattialla. Ja tuolla kävimme muun muassa tässäkin tilassa, hän on esittänyt tämän Gilgameshin sillä tavalla ja sitten monissa kouluissa ja Sotkamossa oli erässä kahvilassa ja hän siellä, ihmiset tulivat sinne ja katsovat, aha, tuossa joku laulaja on ja asia sujui oikein hyvin, että Taito voi sanoa, että hän oli todellinen runolaulaja ja erittäin hyvin sopii, että Arhippa Symposium on omistettu nyt tällä kertaa hänen muistolleen. Ja nyt voidaan katsoa näitä kuvia, mitä siltä Vietnamista Taito oli siellä siis monta kertaa käymässä ja hän oli sekä yksinänsä että sitten oli niin kuin taiteilija ystäviensä kanssa. Myöskin Uros Hämärä, joka on täällä tuttu runolauluyhtye, johon kuuluvat
Taiton lisäksi Huttu Hiltusen Pekka ja Heikki Laitinen, niin yhtenä vuonna tämä porukka oli myöskin Vietnamissa esiintymässä ja tapaamassa siellä paikallisia kollegoitaan. Tässä on Vietnamin musiikkiakatemiassa vierailulla. Ja Vietnamissa siellä on tämmöisiä katuja, jotka on omistettu. Tässä on Silkkikatu ja siellä on saman kadun varrella lukuisa määrä näitä silkkiliikkeitä. Ja sitten siellä on erikseen on Saksikatu ja Paperikatu ja niin edelleen. Ja nämä suomalaiset runolaulijat ja kansanmuusikot saivat siellä erittäin hyvän vastaanoton. Ne esittivät useilla festivaaleilla siellä. Tässä on nyt tämä Uroshämärä porukka. Joo, tässä oli videokin, mutta se ei näköjään tällä koneella toimi. Markku, kiitoksia ja muistamme ja muistutan vielä, että aina meillä Juminkeossa Arhippa Perttusen symposiumi on järjestetty sinä päivänä, jolloin Lönnrot tapasi Arhippa Perttusen, eli 25. päivä huhtikuuta. Tänään se ei ole mikään poikkeus, eli tänään olemme taas säännöllisesti samassa paikassa ja saman asian äärellä. Mutta tänään kuulemme Arhippa Perttusesta ehkä pikkusen erilaisesta näkökulmasta, vaan sillä tavalla, että minkälainen hän oli lyyristen laulujen laulajana. Ja siitä kertoo meille Pekka Huttu Hiltunen ja ilomielin kutsun sitten Pekka sinua tänne. Kiitoksia. Mulla itse asiassa ei ollut tietoa, että taito on tässä mukana tässä tilaisuudessa ja että tässä on hänen kunniakseen. Jos olisin tiennyt, niin olisin varinnut toisenlaisen valokuvan tuohon alkuun, koska mehän Taiton kanssa tosiaan oltiin hyvin monta kertaa eri reissuilla, myöskin Latvajärvessä yhtä aikaa ja varmasti olisi löytynyt joku kuva siitäkin. Mutta mun aiheena on siis Arhippa Perttunen lyyristen laulujen laulajana. Mä itse, kun tuon Olgan kanssa keskusteltiin tästä otsikosta, niin olisin voinut laittaa siihen kysymysmerkin perään, koska minä vähän niin kuin kyseenalaistan tätä koko käsitettä, lyyrisiä ja eeppisiä ja niin edespäin, mutta tämä tulee kyllä tässä esityksessä sitten pikkuhiljaa esille. Kaikkina aikoina kaikki tutkijat, ihmiset, jotka kirjoittavat ja jotka kirjoittavat asioista, niin tulkitsevat todellisuutta oman aikansa käsitysten valossa. He katsovat asioita tietynlaisten silmälasien läpi. Ennen, siis Lönnrotin aikaa ja vielä 1930-luvulle saakka, tendenssi oli Suomessa löytää suomalaiselle kulttuurille ja Suomelle sankarillinen menneisyys. Ja samalla sankarimyyttiä asetettiin näiden laulajien, eli ennen kaikkea nyt Ondrej Malisen ja Arhippa Perttusen harteille. Heidät kuvattiin lähes yli-ihmisiksi. Martti Haavio kirjoittaa teoksessaan Viimeiset runolaulajat. Hänen sanontansa yllä on ikään kuin Vienan talvisen luonnon ylevyyttä, taivaan korkeutta ja metsien jylhyyttä, mutta myös kevään aavistelua ja riemulaulua sekä kesän täyteläisyyttä. Arhippa Perttunen on rauhallinen eepikko, suvereeni muistinero,
ja tyylitaituri vailla vertaa tyylitaiturien joukossa. Hän lauloi 5000 säettä vanhaa runoa, ja koko tästä määrästä on väitetty olevan kaikkiaan 7 virheellistä säettä. Lainas loppu. Eli tämä on sitä tyyliä juuri, mitä harjoitettiin vielä 100 vuotta sitten tästä runolauluasiasta. Tartun tässä esityksessä muutamaan asiaan tässä Aripan henkilöstä ja laulajuudesta, esimerkiksi juuri tuohon eepikko-epiteettiin, mutta ensiksi lyhyesti Aripan taustasta. Elias Lönnrot tapasi Aripa Perttusen Latvajärven kylässä tosiaan tasan 191 vuotta sitten. Hänen maineensa laulajana oli tullut Lönnrotin tietoon jo aikaisemmin, mutta vasta kevät-talvella 1834 hän pääsi käymään Latvajärven kylässä ja tapaamaan. Hänellä oli mahdollista tavata Aripa Perttunen. Perttusten suvun on sanottu tulleen Vienaan Oulujokivarresta, Laitasaaresta, Muhoksen pitäjästä. Siellä on ollut Perttulan talo. Saman niminen talo on ollut myös Oulun suvun kylässä. Alueella asuu edelleenkin Perttunen nimisiä ihmisiä, ja tästä aiheesta on kirjoittanut muun muassa oululainen tutkija Olavi Suorsa sekä inkeriläistä sukujuurta edustava Matti Pölle. Mainitsen heidän sukujuuristaan sen vuoksi, että sillä saattaa olla jotakin merkitystä. Ehkä heillä oli taipumusta vetää niin sanotusti kotiin päin. No, uudempi DNA-tutkimus viittaa kuitenkin toisaalle. Sen mukaan Vienan Perttuset olisivat Käkisalmen suunnalta tulleita karjalaisia, siis isälinjan mukaan. Tästä on kirjoittanut nimenomaan Sari Karjalainen, joka on erityisesti paneutunut vienalaisten sukujen DNA-pohjaiseen tutkimukseen. Tässä muuten ohi tästä kirjoitetusta, niin muistelen, että Heikki Kirkinen on sitten esittänyt tällaisen näkemyksen, että vaikka Perttusten suku olisi tullut Oulujokivarresta sinne Vienaan, niin se on silti voinut olla lähtökohtaisesti karjalaista sukua, joka on aluksi silloin ennen Pähkinäsaaren rauhan rajan tuntumassa siirtynyt Oulujokivarteen. Oulujokivarressa on asunut ja jopa siellä ihan Perämeren rannikolla on asunut karjalaista asutusta ennen sitten 1500-lukua, jolloin Ruotsi on alkanut ottaa sitä aluetta haltuunsa. Että tämäkin on muistettava tässä Perttusten suvun selvityksessä. Aripan syntymävuosiksi on arveltu joko 1754, 1762 tai 1769. Kun Lönnrot tapasi hänet vuonna 1834, hän kirjoitti Aripan olevan 80-vuotias. Siitä ilmeisesti on laskettu tuo ensimmäinen vuosiluku. Asiakirjalähteestä, erityisesti Arkangelin henkikirjoista, on löytynyt mainintoja noista toisista syntymävuosista. Markku Nieminen on esittänyt, että Aripa olisi vienalaiseen tapaan sanonut olleensa 80, eli yli 70-vuotias. Ja siihen sopisi hyvin tuo 1762 syntymävuodeksi. Eli hän olisi ollut silloin Lönnrotin tavatessaan 72-vuotias. Edes asiakirjoista ei välttämättä kyllä saa oikeata tietoa, koska Vienassa saatettiin ilmoittaa henkikirjoihin virheellisiä tietoja sen vuoksi, että saatettiin vältellä sotapalvelusta tai sitten verotuksellisista syistä. Oli järkevää ilmoittaa jonkun tietyn ikäiseksi kaikki nuoret miehet, niin sitten voi välttyä veroilta tai sotapalvelukselta. Jukka Saarinen on väitöskirjassaan analysoinut hyvin tarkasti Lönnrotin tuoreeltaan vuonna 1834 ja 1835 kirjoittamat kuvaukset tapaamisesta, ja niissä on eroja. Tärkein havainto on, että Lönnrot itse editoi eli muotoili kuvauksia jälkeenpäin. Näitä Lönnrotin kirjoittamia kuvauksia ei siis pitäisi yrittää tulkita tai ottaa todesta sanasta sanaan, vaan niitä voi ihan
hyvällä perusteella tulkita sen kontekstitietojen perusteella. Toinen erittäin merkittäväksi luokiteltu tieto on Elias Lönnrothin kuvaus, miten Arippa kertoo isästään, isosta Iivanasta. Arippa on selittänyt Lönnrothille, että tämä on Lönnrothin kirjoittamaa tekstiä. Voi kun minä Lassa taattoni kerran Lapukassa kalanpyynnössä kävin, ka siellä olisit runoja saanut. Nuotion vieressä kun oltiin, niin yhä taatto laulo eikä siihen tullut loppua. Oli silloin eräs mies Lapukassakin hyvä laulaja. Hän kun toisinaan sattui meille kasakaksi, niin silloin kahden siinä laulettiin jos kaiket viikot. Eikä että olisi uudelleen laulettu, mitä päivällä eillä oli jo laulettu. Minä silloin olin vielä pojan hutjakka ja kuuntelin äänettä, vaan pystyhän tuostakin päähän. Sen kaltaisia laulajia ei enää synny. Laulavat he kyllä nytkin, vaan uusia parhaasta päästä riettahia poikien ja tyttöjen ilveasioita, että tuskin heitä kehtaa kuunnellakaan. Ei enää näitä vanhoja kaunehia lauluja. Tämä on se Lönnrothin kirjoittama kuvaus, jota hän pienillä variaatioilla sitten toistanut, muun muassa Kalevalan esipuheessa ja kirjoittanut näihin lehtiin, mitä siihen aikaan julkaistiin tästä asiasta. Itselleni merkittävä hetki. Kuvausta on ensisijaisesti pidetty kuvauksena siitä, että ennen Aripan aikaa lauluja olisi ollut paljon enemmän ja että ne olisivat olleet hiipumassa. Mielestäni Haavio kyllä jo hieman tapailee toisenlaista tulkintaa kirjassaan Viimeiset runolaulajat. Hän viittaa siihen, että samanlaisia kuvauksia on myös muilla laulajilla. Itselleni merkittävä hetki oli, kun tapasin Marina Dovitsiinan Somman kylässä vuonna 2006. Hän sanoi, kun yritin toistamiseen palata lauluihin, että sinun olisi pitänyt silloin tulla, kun Muamo eli. Hän osasi vanhoja lauluja. Minä olen jo kaikki unohtanut. Tuolla ohikiitävällä hetkellä tajusin, että Marina osaa laulaa. Mistä sen tiesin? No siitä, että Vienassa ei voi kehua osaavansa jotakin. On aina kehuttava jotakin toista. Ja jos kehuu omia vanhempiaan, siinä on läsnä ilmoitus, että minäkin osaan. Näin myöskin Arhipalla. Hän siis tiesi osaavansa paljon, minun tulkintani mukaan hän tiesi osaavansa paljon, mutta ei voinut kehua itseään, ylisti isäänsä. Todellisuudessa luulen, että hänen isänsä oli samanmoinen laulaja kuin Arhippa. Siis suuri laulaja, mutta ihmisen mittakaavassa kuitenkin. Arhippa on sanottu runokuninkaaksi tai ruhtinaaksi ja ihasteltu hänen laulujensa määrää. Sitä on joissakin yhteyksissä myös liioiteltu. Hyvin suurelta osalta maine perustuu siihen, että Kalevalassa Sampo-jakso on koettu niin keskeiseksi osaksi koko eeposta, ja se on siis pääosin Arhipan laulamassa muodossa Lönnrothin teoksessa. Jukka Saarinen on tutkinut tarkkaan Arhipan lauluja ja ilmoittaa repertuaarin kokonaisuudessaan sisältävän 5996 säettä. Hän kirjoittaa lainaus. Nämä voidaan hieman tulkinnanvaraisemmin jakaa päälajeihin, koska joitain runoja Arhippa on käyttänyt sekä itsenäisenä kertovana runona, että loitsuna ja lyriikkaa, mietelmiä ja sananlaskuja esiintyy kertovien runojen alku- ja loppusanoina. Nyt mulla on tuo dia menee näköjään vähän perässä päin, että tässä on kiinnitetty huomiota vielä siihen vienalaiseen laulutapaan. Ja tuossa on laskettu, minä olen laskenut itse sillä tavalla, että noin 6000 säettä, mikä kerrotaan Arhipan repertuaarin olleen, tai mitä häneltä on tallennettu näitä säkeitä, niin sen yhtämittainen laulaminen semmoisella hitaalla, vaaka vanha Väinämöinen, tällaisella hitaalla tavalla se kestäisi 8 tuntia.
Se on iso määrä, mutta ei kuitenkaan semmoinen, että se olisi jotenkin niin kuin laulajasta Jussi Huovinen, vanha mies, mielellään partasuu. Ja sitten lapset, totta kai lastenlaulut luetaan lyyrisiksi ja ajatellaan, että ne on sellaisia leikkiloruja, että ne luokitellaan siihen kategoriaan kuuluvaksi. Mutta tämä jako eeppisiin ja lyyrisiin lauluihin, sehän on kreikkalaisesta kirjallisuudesta, kirjallisuuden tutkimuksesta lähtöisin. Siis Kreikassa jaettiin, hetkinen mä katson mitä mä oon kirjoittanut tähän näin. Antiikin Kreikan kirjallisuudessa kehitettyjä käsitteitä, joita on alettu länsimässä käyttää kaiken runouden yhteydessä. En ole runouden tai antiikin tutkija, mutta olen käsittänyt, että antiikin aikainen filosofi Aristoteles kehitti ensimmäisenä runosopin, jossa hän käytti näitä käsitteitä, ja epiikka tarkoitti kertomakirjallisuutta. Lyriikka laulettua, jopa siis säestettyä, lyyralla säestettyjä lauluja. Lisäksi antiikin aikana eroteltiin draama, eli näytelmäkirjallisuus. Ja tältä on peräisin ne termit. Koko ajan on siis kysymys kirjallisuudesta ja kirjoitetusta ilmaisusta. Etnomusikologiassa ja ylipäänsä nykyisessä kulttuurisensitiivisessä tutkimuksessa yksi pääsääntö on, että tulisi kuunnella informanttien omia kategorioita, heidän omia käsitteitään. Tutkijan tulisi välttää sitä, että tulkitsee laulamista tai kerrontaa ainakaan ensisijaisesti omien tai joka tapauksessa ulkopuolelta tulevien käsitteiden läpi. Eli kun runolaulussa on kysymys oikeasti laulusta, onko se jako epiikkaan ja lyriikkaan silloin relevantti? Useat tutkijat ovat olleet sitä mieltä, että lähes aina laulettu runous sisältää elementtejä noista kaikista käsitekategorioista, siis epiikasta ja lyriikasta. Ja tähän liittyy vielä sellainen havainto, että kun on semmoinen ajatus ja ennakkokäsitys, että eeppiset laulut ovat niitä kaikista arvokkaimpia, niin totta kai silloin kerääjät keskittyvät niihin niin sanotuihin eeppisiin lauluihin, kertoviin lauluihin, arvostavat niitä ja kannustavat informanttia laulamaan lisää. Ja sitten jos hän sattuu laulaa jonkun vähän vähempiarvoisen laulun, niin se jätetään huomiotta tai sitä ei kannusteta niin kuin jatkamaan sillä saralla. Eli tämäkin vaikuttaa siihen, miten ennen aikaan näitä lauluja on kerätty. Mutta jos me nyt vielä kuitenkin palaamme siihen Arhipan lauluihin, niin Saarisen mukaan Arhipan repertuaarissa, johon siis lasketaan muitakin kuin Lönnrotin keräämiä lauluja, on seuraavia määriä säkeitä. Siis eeppisten laulujen säkeitä on enemmän kuin 2/3, eli 3888 säettä. Ja loitsusäkeitä on 1520, ja sitten näitä muita lauluja on ainoastaan 387. Ja lisäksi Saarinen on analysoinut, että siellä on noin 80 sellaista säettä, jotka on alkusanoja ja loppusanoja sitten näissä pitemmissä kertovissa lauluissa, että niitä ei lueta tähän. Tässä mulla, vaikka arvostan kyllä Jukka Saarista tutkijana, niin heti herää laulun tutkijana sellainen kysymys, että miten ihmeessä hän on niin kuin säetasolla määritellyt sen säkeen, että onko se eeppinen vai lyyrinen. Jos laulaja laulaa esimerkiksi Vaakaa vanhaa Väinämöinen, niin kumpi se on? Ei mulle synny mitään sellaista ajatusta, että se olisi automaattisesti jompaa kumpaa, mutta kuitenkin nämä siis juoksee nämä käsitykset sitten tämän eeppis-lyyrisen jaon perässä ja saattavat tuottaa aika jänniä tuloksia. Mutta kyllä voi tarkastella kriittisesti juuri Arhipan lauluja ja todeta siitä huolimatta, että Arhipa todennäköisesti oli juuri kertovan laulun taitaja. Isoimmat laulut, joita hän on laulanut, on jo mainittu Sampo, lisäksi Kilpakosinta, Lemminkäisen virsi, joissa kaikissa on yli 400 säettä. Se 400 säettä on semmoinen hyvä mitta, jos ajattelee sitä, että se kestää semmoinen 35-40 minuuttia, jos sen laulaa niin kuin alusta loppuun säessäkeeltä.
Muita eeppisiksi luokiteltuja laulujakin on toista kymmentä, ja joiden pituudet vaihtelevat. Lyyrisiä lauluja tai lyyriseksi luokiteltuja lauluja on siis vähän, ja tiukasti määritellen niissä olisi ainoastaan vajaat 300 säettä. Edustavimpina lyyrisinä lauluina on muun muassa tämä, jota meidän tämän illan yksi nimihenkilö eli Taito Hofrén on täällä Kuhmossa monta kertaa laulanut. Itse laulan illoin kuulen, kuuta kuulen niin kujerran, ennen saatuja sanoja, opetuita luottehia. Omaton saamani sanani, omat tieltä tempomaani, päistä heinän hieromaani, kanervoista katkomaani. Olin piennä paimenessa, lassa karjan katsonnassa. Menin silloin mättähälle, kiven kirjavan sivulle, paen paksun lappehille, niinpä sain sanoa saatu. Pantu aitan parven päähän, kukkarohon kultasee, vaskisee vakkasee, kun aika tosin tulovi. Aukohan sanasen arkun, kirjokannen kimahutan, poikki puolin polvilleni, ei sampo sanoja puutu. Luottehia lemminkäinen, luottehillensä lahovi, virsillensä vanahovi, virsillensä vanhanovi. Tuossa muuten, mitä on tuolla nuo runosäkeet kirjoitettu, niin siellä näette punaisilla kirjaimilla kirjoitettuja loppuja. Ne on siitä, jotka eivät ole siinä Arhipan painetuissa, näihin kirjoihin painetuissa runoissa. Tämä taitaa olla, että tämä on kopioitu siitä Armas Missin ja Markun toimittamasta kirjasta, niin laulaja kyllä täydentää nämä tavut. Ne on minun kirjoittamia. Mutta ilman noita tavujahan se runomitta jäisi vajaaksi. Ja mistä se johtuu, että niitä on kirjoitettu sillä tavalla, että se sieltä puuttuu, tuntuu niin kuin puuttuvan jotakin. Se johtuu siitä, että kun näitä lauluja on kirjoitettu sanelusta. Laulaja on sanellut säkeiltä, koska eihän tuosta elävästä laulusta ehdi kirjoittaa kaikkea, niin on täytynyt ikään kuin sanoa nämä säkeet. Ja silloin puhekielessä ne jäävät pois. Sitten tällaiset pienet finessit, ne saattaa jopa sanajärjestys vaihtua sitten toiseksi, kun sen sanelee sen asian. Ja vielä tässä yhteydessä tulee mieleen tämä Haavion epiteetti muistinerosta. Tai en mä muista, oliko se tarkkaan ottaen muistinero tai mikä se oli siinä muistinero se oli. Ja kyllähän tätä on nykyisinkin kysytty sitten, että miten ihmeessä niitä voi muistaa niin paljon. Niin oikeastihan se on sillä tavalla, että laulaja ei muistakaan niitä ihan tarkasti, vaan hän muistaa sen tarinan. Ja hän on lisäksi niin paljon laulanut ja tottunut siihen säkeen muodostamiseen, että ne tulee niin kuin vähän niin kuin selkärangasta sitten semmoiset oikeanlaiset säkeet, kun vaan se tarina pysyy loogisena, että siinä edetään juuri sellaisten niin kuin tapahtumien mukaan, mikä hänen mielessä on. Sen takia, jos laulaja laulaisi toisen kerran ulkomuistista saman laulun, niin se ei tulisikaan ihan samanlaisena. Todennäköisesti siinä olisi pieniä variaatioita, muunteluita, ja jäisi jotakin pois tai jotakin tulisi lisää ja niin edespäin. No niin. Tämä on yksi niistä Arhipan lyyrisistä lauluista, mikä tuossa laulettiin, ja sitten tässä on toinenkin. Ja siellä, katsokaapa, siinä heti ensimmäisessä säkeessä on tällainen ikään kuin mittavirhe. Jos sen laulaisi tuolla tavalla, kun se on kirjoitettu, päästä on päivää parempi, niin ainakin minun korva heti vähän särähtää siinä, koska siellä se päi-tavu on väärässä kohdassa.
Mutta jos se laulaa sanajärjestä päivää on parempi, niin silloin siinä ei ole mittavirhettä. Silloin se heti tuntuu niin kuin soljuvan hyvin. Lauletaanpa tämä sillä tavalla, että mä katson kuinka pitkä se on, että minä laulan esisäkeen ja te toistatte sen. Eikö niin? Kun minä laulan päästää päivää on parempi, päästää päivää on parempi. Siinä jälkisäkeessä on vaan, siis toistatte sen runosäkeen, ja tärkeää on, että se sävelmä palaa siihen perussäveleeseen siellä lopussa. Kaikki muu saa olla erilaista, siitä ei tule mitään haittaa, mutta se, että se palaa sinne perussäveleeseen lopussa, niin se on se oleellinen juttu. Ja sitten vielä toinen, että tämmöisissä ketjulaulutilanteissa on ihan hyvä, että tarttuu kiinni siihen edelliseen säkeen loppuun, niin että kun mä laulan päästää päivää onpa rempi, te tulette siihen muutamaan tavuun mukaan, niin silloin siitä tulee semmoinen ketju, että se ikään kuin sitoo sen. No niin. Päästää päivää on parempi, parempi, syön kaunonen tulevi, hyvä muoto nunnutellen, anna vastaakin Jumala. Maala toistekki totinen luoja, kyllin syö, kyllin juo, kyllin antoa kylähä. Anna vastaakin Jumala. Jumala, toistekki totinen luoja. Neuvonneitonen minua. Opasteles orpolapsi. Lapsi ei neijessä neuvojoa. Orpossa opastaa joa. Neuvottu itekin neiti. Neiti opastettu orpolapsi. Opastettu orpolapsi. Tuossa kun valmistelin ja kirjoitin ylös, niin ajattelin, että ei vaan kukaan tulkitse tätä kovin poliittisesti, kun sinä saat, että ei orposta neuvojaksi, mutta tämä on oikeasti Aripalta tallennettu silloin 191 vuotta sitten, että silloin ei ole. Mutta siinähän tulee vähän niin kuin esille myöskin tämä, että ei välttämättä niitä tyttöjä ja arvostettu hirveän paljon vienalaisessa kulttuurissa. Ajateltiin, että eivät olleet niin arvokkaita kuin muut perheenjäsenet. Seuraava on vielä tässä mielessä ihan merkittävä. Siinä mä oon kirjoittanut tuonne ihan 2 säettä aina, koska mä uskon, että silloin keruutilanteessa, kun siinä on semmoiset formulat, jotka on tuossa ikään kuin aina sen kerrontasäkeen alussa, niin luulisin, että laulaja on kuitenkin voinut ne laulaa, mutta niitä ei ole merkitty ylös, koska se useita kertoja toistuu sama. Niin se on laulamiselle tyypillistä, että siellä toistuu näitä samoja ja kirjoitettaessa niitä voidaan jättää pois. Jotkut keräjät on käyttänyt myöskin sillä tavalla, että on kirjoittanut, että J&E sinne loppuun, että on olettaa, että lukija tietää, että mitä tässä tulee. Silloin ennen oli tosiaan semmoinen käsitys, siis tämä muistinero-kysymys myöskin,
että ajateltiin, että laulaja muistaa jonkun semmoisen 400 säettä pitkän laulun, se on hän on hirveän hyvä muistinen sen takia voitiin ajatella, että voidaan kirjoittaa myöskin, että JNE sinne loppuun, koska kaikki luuli, että ne laulut on vähän niin kuin sama, taikka tämä keräjä on luullut, että se laulut on ihan samoja. Lönnrot ei muistaakseni sillä tavalla ole kirjoittanut, mutta myöhemmät keräjät. Mutta niin kuin sanottu, niin eihän niitä sanasta sanaan muistetaan, vaan muistetaan se tarina. Hiihtävä surma. Hetkinen, mä etukäteen mietin, että mä otan siihen vähän erilaisen sävelmän kuin on. Ajattelen aikatauti talon aittajen takana, kenet tappanen talosta, tappasin tytön talosta. Hävinneekö häveroni, hävinneekö häveroni? Ajattele aikatauti talon aittojen takana, kenen tappanen talosta, tapanko pojan talosta. Tappasin pojan talosta, katone pikaski kirves, en tapa poikoa talosta. Ajatteli aikatauti, tapanko ukon talosta. Jyvä purnopuu on neki, jyvä purnopuu on neki. Ajatteli aikatauti talon aittojen takana, tenen tappanen talosta, tapanko akan talosta. Katonnoko suuri karja, levänneekö lehmilävä? Ajatteli aikatauti talon aittojen takana, kenen tappanen talosta, tapanko minnän talosta. Saapi mies toisen naisen, saapi naisen naimisella, ehkei lapselle emoa, ehkei lapselle emoa. Tässä minusta tulee esille se, että kun tällainen pohtiva laulu, jossa pohditaan, että mikä on se merkitys näiden itse kunkin perheenjäsenen, niin Minja oli kaikista vähäarvoisin. Että jos ajateltiin, että jos taudin on pakko joku tappaa perheestä, niin tappas sen Minjan sitten, että kyllä se saa uuden akan se poika. No, tästä muistaakseni häälauluissa on myöskin monia kuvauksia, jossa sanotaan, että se Minjan osa ei ole välttämättä hirveän hyvä, kun se menee sinne sulhasen kotitaloon, sulhasen vanhempien komennon alle. Mutta mihin kategoriaan laittaisitte tämän laulun? Eeppiseen vai lyyrisiin vai johonkin muuhun? Muistaakseni tämä on eeppisiin lauluihin luokiteltu. Mutta minusta se voisi ihan hyvin olla lyyrinen, koska tässähän niin kuin pohditaan, ei tämä ole semmoinen ikään kuin kertomus, vaan se on pohdinta ja semmoinen kuvaus sitten siitä taudin vaarallisuudesta. Mun mielestä voidaan ajatella, että runolaulu sisältää erilaisia laulutapoja, mutta että tämä ei pääsääntöisesti tämä jako eeppisiä, lyyrisiä ja niin edespäin, niin se ei toimi tässä yhteydessä. Suomen kielellä voidaan puhua kertovista lauluista. Niissä on aina, siis niissäkin, mitkä tulkitaan lyyrisiksi, niin on joku kertomus ja kuvaus ja loitsut. Niissä on minämuotoisia kuvauksia ja jopa tämmöisiä rakkaustarinoita tai surmanvirsiä. Että minusta se kertova laulu on ihan riittävä käsite, yläkäsite sitten runolaululle, että näitä ei välttämättä tarvitsisi olla. Kansanrunouden tutkijat tietenkin pitää kiinni siitä eeppisistä ja lyyrisistä käsitteistä, mutta
mutta se heille suotakoon. Tässä on sitten viimeinen laulu, mitä mä oon ajatellut tässä otettava esille. Se on eeppinen laulu Vipusessa käynti. Nyt kun näiden vuosien aikana tosiaan, niin kuin Markku sanoi, että kyllähän minäkin olen ollut näissä sieltä 90-luvun lopulta lähtien mukana näissä Arripa Perttunen symposiumissa, niin on esittänyt aika montakin Arripan laulua, mutta tätä Vipusella käyntiä en ole laulanut. En ole itsekään sitä koskaan opetellut sillä tavalla, että osaisin ihan ulkoa laulaa. Ja mä ajattelin, että tehtäisiin siinä semmoista yhteislaulua. Ja sitä varten pyysin jo tuossa etukäteen vähän, että istuisitte mielellään tähän toiseen riviin, niin että kun minä tulen istumaan tuohon paikalle. Mäkin katson sitten tuonne taululle. Ja tässä muuten tulee nyt se, että pitäisi vaihtaa diaa, koska tämä on pitempi, ei ole yhdellä dialla kaikki. Niin laulettaisiin sillä tavalla, että nuo eri värisymbolit tuossa tekstissä tarkoittaa aina erilaista. Silloin kun on ikään kuin normaalifontilla, tuommoisella tummalla, mustalla tai tummalla joka tapauksessa, niin silloin voitaisiin laulaa vuorolaulua. Eli siinä kerrataan kaikki. Minä laulan sen esisäkeen ja mielellään te tulette mukaan. Sitten kun on sinisellä merkitty, niin se olisi semmoinen soolojuttu. Ja minä voisin laulaa siinä, mutta sitten mä jossakin vaiheessa annan Markulle sen mikrofonin, niin Markku voi laulaa soolona ne jotkut toiset pätkät. Tuossa myöhemmin toisella dialla on sitten niitä soolopätkiä myöskin. Ja siellä tulee, mä näytän vaan, niin tulee tuommoinen punainen tai ruskea. Aluksi oli tarkoitus, että ne on ruskeita, mutta kun tässä PowerPoint-ohjelmassa ei ollut ruskeita väriä ollenkaan, niin oli pakko laittaa tummanpunainen. Karjalassahan se ruskea tarkoittaa punaista. Mutta tuo punainen oli semmoinen, joka olisi yhteislaulu, eli ei kerrata, vaan kaikki lauletaan yhtä aikaa, niin kuin mennään eteenpäin siinä. Ja säkeinä voidaan käyttää semmoista Vaaka vanha Väinämöinen tyyppistä suurin piirtein, että näin. Onhan tämä mahdollista. Tulkaa sieltä pikkusen tähän taakse. Vaaka vanha Väinämöinen, vaaka vanha Väinämöinen, teki tiolla venettä lato purtaa laulamalla upu kolmie sanoa päähän laian päästessänsä. Hankoja hakatessansa. Sansa tehessään on teljopuita. Niin sano sanalla tuolla ois tuolla 100 sanoa, pääskytarven päälaella. Ois tuolla 100 sanoa, hanhilauman hartehilla, joutsen karjan juonen päässä, suussa valkien oravan, kesäpetran kielen alla, tappoo parven pääskylöitä. Lauman hanhia hajotti, joutseni ja oravoita orren tappoo, pellon petroja levitti.
soitti. Ei saanut sanoakana, eikä puoltana sanoa. Ois tuolla 100 sanoa, 1000 virren tulkelmosta. Sussa Antero Vipusen, kun on viikon maassa maannu, kauan levossa levännyt. Kauan levossa levännyt, leual on leviä lehto, pajupehko parran päällä. Vene haapa harteilla, vaan on matkoja pahoja, miesten miekkojen teriä, naisten nieklojen neniä. Naisten nieklojen neniä, naisten nieklojen neniä. Onko se musta vai? Taputtelo, pitako rautasen korennon, syösti rautasen korennon, suuhun Antervo Vipusen. Silloin Antervo Vipunen puuri poikki mellon rauan. Ei tiennyt terästä purraa, eikä syö rauhan syöntä. Silloin Antervo Vipunen sanan virkko noin nemesi. Mene konna kulkustani, maan valio maksoistani. Syet suuhuni tulovi, rauhan kuonat kulkuhuni. Niin sannopi Väinämöinen, niin sannopi Väinämöinen. Lähen konna kulkustasi, maan valio maksastasi. Kun sanot 100 sanoa, 1000 virren tutkalmoa. Silloin Antero Vipunen, silloin Antero Vipunen, kuu on viikon maassa maannut, kuu on viikon maassa maannut, kauan mannussa levännyt. Vännyt, noin sano 100 sanoa. 1000 virren tutkamoa, 1000 virren tutkamoa. Silloin vanha Väinämöinen, silloin vanha Väinämöinen, sai Venosen valmeheksi. Sai Venosen valmeheksi. No niin, tuossa vielä piti sanoa siitä, että minusta, kun mä oon analysoinut tätä laulutapaa ja laulamista, niin niissä on tämmöisiä vapaamittaisia säkeistöjä tavallaan siinä laulussa, että laulaja ajattelee sitä tapahtumaa aina niin kuin tapahtuma kerrallaan, kun hän saisi loppuun, niin mielellään vielä kertaa sen viimeisen säkeen siinä, ja sitten kun alkaa se uusi tapahtuma siinä laulussa, niin silloin helposti otetaan semmoisia rohkeita hyppyjä ylöspäin, että vaaka vanha Väinämöinen sitten. Ja tällä tavalla se jäsentyy se laulu, se ei ole suinkaan niin kuin pelkkiä peräkkäisiä säkeitä, vaan siinä on tietynlainen vapaamittaisten säkeistöjen muoto mukana. Eli tässä on nyt ne johtopäätökset tästä esityksestä ja tutkielmasta, että Arhippa oli ilman muuta suuri runolaulaja, jopa eepikko, mutta myös lyyrikko. Muun muassa Väinö Kaukonen on kirjoittanut, että Arhippa oli ihan Mateli Kuivalaisen tasoinen lyyrikko myöskin, että siitä huolimatta, että häntä pidetään eepikkona. Runolaulun kohdalla jako eeppisiä lyyrisiin loitsuihin tai muihin lajeihin ei ole kovin relevantti, koska siinä alkuperäisessä tarkoituksessa on kyse kirjallisuudesta. Muuten siis tuossa loitsuissa, silloin kun mä itse tein tätä omaa tutkimustani runolaulun laulutavoista, niin mulla oli ongelmana, että miten se Väinämöisen polvenhaava luokitellaan. Koska siinä lopussahan tavallaan niin kuin
manataan sitä verenvuotoa loppumaan ja sen takia sitä on ajateltava loitsuna. Mutta siinä on selvä tarina, sellainen, joka etenee loogisesti niin kuin talosta toiseen ja siellä tapahtuu aina ne jutut. Että siinäkin se loitsu ja eeppinen on tavallaan niin kuin sisäkkäin. Runolaulussa on siis kysymys lauluperinteessä, jossa tuo jako ei ole lähtökohtana, vaan tarinan kerronta ja kuvaus runomitan avulla on oleellista. Se sopii moneen tilanteeseen ja tarpeeseen. Kulttuurin omat kategoriat puuttuvat tai niitä ainakin tunnetaan huonosti. Mä oon tämän 25 vuotta sanonut, että laulun tutkimukseen pitäisi kehittää omat kategoriat, omat termit, omat käsitteet, jotka lähtisivät siitä laulamisesta. Ja sen, mitä mä oon kuullut siis näiden informanttien suusta, niin on se, että he puhuvat pitkistä laulusta. Ne sanoo, että on se laulu, vaan se on pitkä. Niin siinähän on ilmastu ikään kuin, että hän ajattelee sitä sillä tavalla, että se on pitkä laulu. Sitten hän voi puhua kertovasta laulusta, häälaulusta, hielaulut ilman muuta on oma kategoriansa. Ja loru, siis Maria Feodorova esimerkiksi sanoo, että onhan se, mutta se on semmoinen lasten loru. Ja sitten kuitenkin se on runolaulumittainen lasten suussa ilmeisesti hyvinkin sopiva laulu. Tätä termistöä siis laulun tutkimukseen pitäisi kehittää erikseen. Tässä oli mun esitelmä ja voitte tietenkin tehdä kysymyksiä tai ehdottaa jotakin muuta. Tuossa on nuo tärkeimmät lähteet tähän, mitä mä oon käyttänyt. Kiitoksia.